Hyvät ystävät, elämme parasta aikaa paaston aikaa. Paastoajan tehtävänä on pysäyttää meidät miettimään omaa elämäämme ja elämäntapaamme. Paasto on erityisellä tavalla hiljentymisen ja itsetutkistelun aikaa. Aivan uudenlaisen ulottuvuuden tähän paaston aikaan on antanut se poikkeustila, johon laajalle levinnyt koronapandemia on vienyt sekä meidät suomalaiset että suurimman osan maailman väestöstä. Olemme huomanneet sen, että ne asiat, joita olemme pitäneet itsestään selvinä, eivät sitä olekaan. Olemme ehkä oppineet näkemään uudella tavalla tavallisten asioiden arvon. Aivan tavallinen arki, huolineen ja iloineen, silloin kun se sujuu noin suurin piirtein entiseen malliin, on suuri Jumalan lahja. Huomaamme vain sen vasta nyt, kun arki ei sujuukaan enää niin kuin ennen. Meille kristityille yksi elämän kantava peruspilari, tukirakenne, on yhteinen seurakunta, kirkko, Jumalan palvelus. Ehkäpä näitäkin asioita olemme pitäneet liian itsestään selvinä. Nyt kun poikkeustilanteen tähden emme voi kokoontua enää yhteen omaan kotikirkkoomme, tunnemme varmasti kaipausta tulla jälleen yhteen, nähdä toisiamme, veisata yhdessä, rukoilla yhdessä, kuunnella Jumalan sanaa. Aivan erityisesti ainakin itse koen kaipausta Herran pyhälle ehtoolliselle. Onneksi on olemassa teknisiä välineitä, joilla ainakin osa tästä yhteyden kaipuusta voidaan tyydyttää. Näinä viikoina olen ajatellut paljon Israelin kansaa, joka joutui kokemaan oman eristyneisyytensä, oman karanteeninsa. Kansan jouduttua pakkosiirtolaisuuteen. Siellä vieraiden vesien varsilla hekin kaipasivat omaan temppeliinsä. Psalmissa 42 tätä kaipausta kuvataan tavalla, joka tulee tällä hetkellä ainakin itseäni hyvin lähelle. Näin psalmin kirjoittaja kirjoittaa. Niin kuin peura janoissaan etsii vesipuroa, niin minä kaipaan sinua, Jumala. Minun sieluni janoaa Jumalaa, elävää Jumalaa. Milloin saan tulla temppeliin, astua Jumalan kasvojen eteen? Kaipaus. Kaipaus temppeliin, kaipaus Jumalan kasvojen eteen, on Jumalan ihmiseen laittama kaipaus. Se pysyy vain useimpien kohdalla piilossa silloin, kun elämä kulkee normaalia juoksuaan. Mutta kun tulemme tilanteeseen, jossa meidän on pakko myöntää, ettemme hallitsekaan omaa elämäämme, tämä kaipaus nostaa päätään. Me, jotka olemme tottuneet käymään yhteisessä Jumalan palveluksessa, kysymme varmaan tällä hetkellä tuon psalmin kirjoittajan tavoin, milloin saan tulla temppeliin Jumalan kasvojen eteen. Jumala sen yksin tietää. Hänen kädessään on sekä meidän henkilökohtainen
että tämän maailman elämä. Psalmin kirjoittaja pyrkii etsimään itselleen lohdutusta siitä, että hän on kokenut kerran jotain sellaista, joka kantaa nytkin, kun se on otettu pois. Hän muistelee entisiä aikoja. Hän sanoo, kyyneleet ovat leipäni päivin ja öin, kun minulta kysytään, missä on Jumalasi. Tuskassani minä muistelen, miten kuljin temppeliin juhlasaatossa, ilon ja kiitoksen kaikuessa, juhlakansan suuressa joukossa. Onneksi mekin saamme muistella. Mekin saamme palauttaa mieleemme, millaista on olla yhdessä koolla Jumalan kansana. Saamme muistella omaa kotikirkkoamme ja kaikkea kaunista, mikä siellä vetää meitä lähemmäksi Jumalaa, hänen kasvojensa eteen. Ei ihme, että tämä kaipaus, tämä erilaisuus, jota Israelin kansa koki ja jota me nyt koemme, helposti painaa mieliä maahan. Psalmin kirjoittajakin sanoo, miksi olet masentunut sieluni? Miksi olet niin levoton? Odota Jumalaa, vielä saan kiittää häntä, Jumalaani, auttajaani. Ei ihme, että moni kokee tänä aikana itsensä ahdistuneeksi. Ikään kuin elämän perustuet olisi otettu pois. Mieltä askarruttaa kysymys, milloin? Milloin elämä palaa entiselleen? Milloin jälleen saamme olla yhdessä? Milloin se tavallinen arki on taas tavallista, turvallista arkea? Sitä emme tiedä. Mutta saamme omistaa tämän psalmin kirjoittajan luottamuksen siihen, että vielä kerran Jumala sen ajan tietää. Tulee aika, jolloin saamme kiittää Jumalaa, auttajaamme. Ei hän ole sinuakaan, hyvä ystäväni, jättänyt. Poikkeusoloissa hän on ehkä lähempänä kuin niissä turvallisissa, tavallisissa, arkisissa oloissa, jossa olemme tottuneet aika hyvin itsekin omin voimin selviämään. Nyt kun ilmassa on monenlaista uhkaa, koronan uhkaa, taloudellisen laman uhkaa ja niin edelleen, on hyvä muistaa psalmissa 91 olevia sanoja. Sinun turvanasi on Herra, sinun kotisi on korkeimman suojassa. Onnettomuus ei sinuun iske, mikään vitsaus ei uhkaa sinun majaasi. Hän antaa enkeleilleen käskyn varjella sinua, missä ikinä kuljet. Ja he kantavat sinua käsillään, ettet loukkaa jalkaasi kiveen. Tänä aikana meitä kaikkia kutsutaan myös kantamaan vastuuta yhteisestä elämästämme. Voimme kantaa sitä rukoilemalla oman seurakuntamme, kaikkien sen työntekijöiden ja vastuunkantajien, niin kuin myös yhteiskuntamme päättäjien puolesta. Rukoilla, että Jumala armahtaisi meitä ja tätä maailmaa. Ja lupaus on olemassa, missä on paljon rukousta, siellä on myös paljon siunausta. Ja siis Jumalan turvalliseen hoitoon. Ota vielä vastaan Herran siunaus. Herra, siunatkoon sinua ja varjelkoon sinua. Herra, kirkastakoon kasvonsa sinulle ja olkoon sinulle armollinen. Herra, kääntäköön kasvonsa sinun puoleesi ja antakoon sinulle rauhan. Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen.